Washington Postin tietojen mukaan Yhdysvaltain presidentti Donald Trump on päättänyt erottaa kansallisen turvallisuuden neuvonantajansa H.R. McMasterin. Asiasta ovat kertoneet lehdelle 5 presidentin suunnitelmasta perillä olevaa lähdettä. Lähteiden mukaan päätöstä McMasterin seuraajasta ei ole vielä tehty. Lähteet myös kertovat, ettei Trumpilla ole kiire erottaa McMasteria virastaan, sillä presidentti haluaa muun muassa odottaa, että tarpeeksi hyvä seuraaja on löydetty. Trump haluaa myös varmistaa, ettei kenraali McMasteria nöyryytetä, lähteet kertovat. Lehden mukaan Trump ei ole ikinä tullut henkilökohtaisesti toimeen McMasterin kanssa. Valkoisen talon tiedottaja, Trumpilla hyvä suhde McMasterin mediatietoja kommentoineen Valkoisen talon tiedottajan Sarah Sandersin mukaan Trumpilla ja McMasterilla on hyvä työsuhde. Asiaa Twitterissä kommentoinut Sanders sanoo keskustelleensa McMasterista Trumpin kanssa. Sanders myös sanoo, ettei Yhdysvaltain kansallisessa turvallisuusneuvostossa ole tapahtunut muutoksia. CNN uutisoi aiemmin mahdollisesta ministerivaihdoksesta. Uutiskana CNN kertoi puolestaan aiemmin tällä viikolla, että Trump suunnittelee hallintonsa veteraaniasioista vastaavan ministerin vaihtamista. Kahden hallintolähteen mukaan Trump haluaa korvata nykyisin pestiä hoitavan David Shulkinin. Yhtenä mahdollisuutena hänen seuraajakseen on harkittu tällä hetkellä energia-asioista vastaavaa Rick Perryä. Trump kohautti ministeripotkuilla viimeksi tiistaina, jolloin hänen kerrottiin antaneen potkut ulkoministeri Rex Tillersonille. Linkki juttuun.